Tervepä taas. Se olisi niinku keskiviikko aamu tässä ja kivipä taas sen vakio, että menin mukaan aikaisin nukkuun. Vähän valoa. Noin. Tosiaan menin aikaisin nukkuun ja aikaisin. Se ollut kello jotakin. Mitähän se olisi ollut? Olisiko ollut 12, niin kello oli tuossa 2, vähän jälkeen. Nousin ylös sitten, kun eipäs tullutkaan uni enää. Se on mitä näkyy olevan taas sitä touhua, että päikkäreitä otetaan yöllä. Ja vaikka kuiva syttää, niin se on vasta semmoista. Mutta joo, katsotaanpa tässä vielä jotakin muuta. Joo, kello on tosiaan tuon verran. Kohta puoli 7, niin voidaan tehdä taas semmoisen, että lähden kauppaan tässä heti aamusta, niin mä oon tällä viikolla vielä käynytkään. Mutta joo, semmoista. Niin, ja tuli sieltä Burger Kingiltäkin tuli sähköpostiin vastaus, että joo, sopii, saapi kuvata ja aikovat lähettää mulle semmosen lahjakupongin, millä saapi semmosen Whopper-aterian, joka on ilmeisesti heidän suosituin tuote. Niin Whopper-aterian saapi. Näin sitä käytä nyt tuossa. En käytä sitä ollenkaan tuossa nyt avajaisten aikana sitä tarjouslappua ihan sen takia, että kun se on tavallaan lahjoitettu, niin se pitää merkata tuohon YouTube-videoon sitten, niin että se on lahjoitettu, maksettua sisältö, vaan mitenkö se piti laittaa. Mutta joo, semmoista touhua. Niin. Joo. Eipä tässä oikeastaan semmoinen lyhyt video. Niin, ja illalla olisi taas QSO-tuni striimit tuolla pelikanavan puolella. Tässä on nyt tullutkin ihan hyvin striimattua uutena, uutena vuotena, mutta no ei nyt sentään. Niin, juhannuksenakin oli 2 päivää. Tai 2 iltana striimit ja siinäpä nyt ei ollut oikeastaan mitään. Ihan normaali striimit. Hyvin oli porukkaa ainakin perjantaina, mutta jotenkin oli lauantaina se meno semmoinen vaisuhko, että no, eipä se haittaa. Mutta joo, katsotaanpa tässä sitten loppuviikosta, jos saataisiin vielä videopätkää tuolta, niin aikaiseksi. Mutta joo. Palataanpa tässä taas asiaan.